Remo täällä ja luvassa on se viimeinen pudotuspelivideo NHL 16 osalta. Nyt on tässä nähty, kun tässä nämä kuukaudet on vierinyt, niin ensi joulukuussa mä osallistuin amatöörikappiin, hoidin sen toisella yrittämällä. Sen jälkeen tammikuussa tulokaskappiin, sieltäkin voitto. Pro Cup maaliskuussa, myöskin lähti yköseltä. Mutta nyt on se ultimaalinen haaste, kun tulen osallistumaan eliittikappiin ensimmäistä kertaa NHL 16. Ja katsotaan videoiden muodossa kyllä viimeistä kertaa. Mä nyt en vielä spoilaa lopputulosta, mutta jos tästä ei voittoa tuu, niin videolle, jos mä siihen osallistun uudestaan, niin sitä ei kyllä ainakaan tuu sitten olemaan täällä YouTubessa. Joten tässä vuoden mittaan gameplay-suhteen kaikenlaista nähty, kuten esimerkiksi ykkösdivarin mestaruus kahteenkin otteeseen videolla. Mutta sehän tulee seitä, kun voittaa 8-10. Nyt on vedettävä 4 putkeen. Kaikki vastustajat on pakko olla nyt semmosia, että ne on pelannut ykkösdivarissa. Jotenka kun se ottaa huomioon tässä, niin nyt on se kaikista kovin haaste tulossa tän online rankattujen pelien gameplayn suhteen NHL 16, mitä muuta tänne YouTubeen oikein tulee tunkeutumaan. Tässä on viime aikoina, olette nähnyt tuota Bounty kautta Wager-sarjaa. Siellä on ollut aika vaikea teambuildeissäkin. Ei sielläkään ole ainakaan kukkaiskiedolla pompittu. Mutta nyt taktiikka on uusi. Tää koko video on tarkoituksellisesti vedetty jälkikommentaariona. Elikkä kohta mä tuun pistää päälle semmoset 17 minuuttia ja 40 sekuntia kestävän valmiiksi editoidun kappaleen, johon mä vaan vedän päälle niin hyvin kuin mä vaan pystyn nyt sillä hetkellä ja kykenen selostamaan siihen päälle. Ja tää oli siis tarkoituksellista just sen takia, että nyt mä haluun ekaa kertaa tarkoituksellisesti näyttää YouTubeen, että mitä mä pystyn tekemään silloin, kun mä en selosta suorana näitä pelejä, mitä mä pelaan. Vaan keskityn täysillä siihen hommaan. Koska mä todella halusin nyt saada hoidettua tää eliittikapin. Ja sillä, sen tehden, koko palkintokaappi tän vuoden hutista täyteen. Jotenka katsotaan, että miten hyvin se tuli onnistumaan. Joukkue on sama kuin 2 miljoonan coinsin Wager-joukkueessa ja näin ollen. Se on sama siellä. Joten mä marssitan sen nyt tänne ilman kapteenistoa kylläkin. Mutta tänne eliittikappiin. Ja tästä mä pistän Rainan pyörimään. Ekaan peliin tuli vastaan Don Luppakorva, eli suomalaisilla lähetään ainakin liikkeelle vastustajan osalta. TJ Oshi siellä kapteenina, ja mulla on luonnollisesti Mark Stone. Kun peli alkaa, tästä näin. Ollaan jo kentällä. Sillä on Olomunkin logo, sillä on Olomunkin paidat. Ja siitä peli käyntiin. Ensimmäisenä mä pääsin hyökkäämään sieltä ekalla minuutilla. Ja snipe. Ja mitä on sitten vastustaja tekemäisillään? Nimittäin eka minuutti, se antaa kuluu. Joten me sitten kai jatketaan tästä näin. Heti paikkaa sieltä, entäs toiseen päähän? Se koitti tuommoista kikkaa siitä vetää. Toiseen päähän, kieputukset ja kaukaa lähti, mutta silloin joku hutto maalissa siellä, jahas. No, ilo ei kuitenkaan kestänyt kauaa, boksiin siitä. Vuoron vieressä myöskin sen osalta. Paikkoja syntyy sinne maalille, molemmilta osin. Kiekko pyörii ekaksella maalin takana ja se koittaa jotain forehand vanhanaikaistakin siitä. Pakisossa Larsson nyt lähtee se pelin avaus sieltä Aikelille laitaan. Ja yhtäkkiä oli McDavid, jos siinä olisi luistelulinja ollut parempi, niin se olisi ollut puolittainen läpiajo. Nyt maalin kulmalle tuli yritystä. Eka eri loppuu siihen junttilämärin yritykseen. Ja tästä näin, 1-0 johto. Laukauksesta näkyy, että Sillasaarella on vienyt, mutta hyökkäysalueella oli aika tasa. Toisen erään, kun lähtee se rullaa tästä näin, niin se saa parhaimman paikan siinä niin suorasta rannarista. Mutta kun erä etenee, niin lopulta se paikka auki sille myös one-timeriin ja sinnehän se sitten meni. Ei ollut ihan suoraan, mutta Marjan Hossa tasoittaa pelin. Poikittaissyötä. Mut mitäs tästä heti aloitusten jälkeen? Mä pääsen jälleen hyökkää sieltä. Siinä olisi ollut hyvä paikka iskeä, mut Hutton ottaa sen. Ja jälleen toiseen päähän mentäessä, siinä oli vähän näytettä puolustuspelaamisesta. Jälleen siellä oli joku välissä, mutta mä karvaan sen kiekon. Ja tässä tuli erinomainen kuvio.
kun mä menen taas johtoon. Se kuvitteli, että mä menisin sinne maalin taakse, mutta mä jäinkin sinne kiersin takas eteen. Ja siellä olikin jätkä juuttunut maalin kulmalle. Heti seuraavassa aloituksessa huomataan, että kuinka tää peli aaltoilee silleen, että se pääsi sieltä taas tulemaan. Heti seuraavan aloitusten jälkeen melkein läpi ajoin sieltä. Taistelu jatkuu sillä, että mä en heti saanut kiekkoa pois omalta alueelta. Ja siihen se sitten kulminoitu, että tuli oma maali. Ja Marian Hossa on tehnyt sille 2 maalia, 2-2 peli. Toisen erän loppupuolella seuraavasta vaihdosta heti Niederreiten läpi. Ja nyt on ammatillinen eteenpäin liukuva äijä. Semmonen maali. Että mikä snaippipaikka tossakin oli. Mutta kun siitä ei tee, niin vastustaja tekee sitten. Käytännössä heti seuraavasta hyökkäyksestä. Se oli Gautreau siellä. Ja 2 sekuntia erän loppuu tosta ohi. Tasatilanteessa siis ratkaisu erään tässä heti ensimmäisessä pelissä. Joten nämä alkuhetket oli tärkeitä. Heti Larsson jyrää käytännössä siitä äijä. Aikel. Vuorostaan puolen vaihtoja. McDavid backhand forehand. Bum bum bum. Johtoon. Heti siitä, kun ei edes minuuttia tyyli ollut pelattu. Ja aloitusten jälkeen. Ai ai, se olisi ollut hyvä paikka iskeä siitä. Mutta paikkoja jatkuu tulevan sieltä niin, kunnes jälleen jää Aikel vapaaksi maalin kulmalla. Se on jo 5-3 yhtäkkiä. Äsken oli 3-3. Ja siinä oli ammatillista pyörimistä maalin takana. Yhtäkkiä se on jo 6-3, kun kiekko pamahti sieltä ties minne. Kuitenkin tässä näin, kun 13-35 jäljellä. Se vähän varasti tuossa puolustuksessa. Mä en tiedä, mitä se oikein koitti siinä. Ja Wheeler kiihdytti aika nopeasti kilpisnaippiin. Kiekko pomppii jälleen Stoneille. Ja sitten onkin sieltä torjuntaa tulevassa. Jälleen one-timer paikkaa, mutta tässä kun on enää 8 minuuttia jäljellä ja 4 maalin ero, niin kyllä tämä alkaa huomaa tästä, että vastustaja alkoi hyökkää sieltä päälle. Ja tästä alkaakin sitten pikkunen maalimontake. Ensin Forsberg, sitten Larsson, 2 peräkkäistä rystyveiviä. Ja olisikohan siellä vielä kolmaskin päälle. Suoraan aloituksesta, kiekko vähän pomppii siinä. Ja Morgan Riley tyynen rauhallisesti tyylittelee sieltä niin. Tää loppu oli aika kosmetiikkaa, joten siinä ei oikein muuta oikein. Kuten tästä näkyy, niin kannattanutkaan koostaa kuin nämä maalit. McDavid vielä seuraavana. Ja vielä viimeisellä minuutilla Wheeler. 12-3. Ja siinä oli ensimmäinen 4. Lopullisista tilastoista huomataan, että toki 3. erä oli aika jyräys. Sen pohjalta laukaukset ja hyökkäysalue aika kääntyi mulle selkeästi. Wheeler 4+0. Aika hyvin kolmosketjusta. Se oli vasta ensimmäinen kuitenkin. Vielä pitäisi 3 voittaa putkeen. Varu Kitsune. ITC Crowd, okei. Okay. Toi saattaa olla sitten ehkä ihan ulkolainen. Silloin Sherbrooke Phoenixin paidat ja Eric Lindros parhaimpana kokonaisuuksisena kenttäpelaajana. Ei mitään kapteenikortteja, ei mitään. Joten tästä näin. Mä oon kotona. Silloin myös Lindros ykkössentterinä. Stahl kuitenkin nappaa sen. Ja heti jäähyilemään. Musta kyllä tuntuu, että mäkin olisin jo pikkuhiljaa lähtenyt tossa noin. Kun nämä paikat lähtee heti käyntiin, ekalla minuutilla sieltä niin JL. Kyllä te tiedätte, mitä se meinaa. Siitä kun eka ylivoima käyntiin, niin oho, pamaute taas. Eli aika hyvin lähti käyntiin. Että tossa kun oli se heti se eka jäähy tuloillaan siitä, niin kannattipa siitä sitten iskeä sisään ja vastustaa ihan hölmistyneeksi. Tässä oli näytettä ensinnäkin tästä mun puolustuspelaamisesta ja siitä, että kun tää oli se jätkä eka hyökkäys, että mitä se oikein pystyi tekemään siinä. Elikkä one-timerilla mennään. Niin sanotusti. Lasits pyörii siellä omalla alueella syöttäen Stahlin kautta Aikelille McDavid maalin kulmalla. Tässä oli myös näytettä näistä mun vähän näistä paikoista. Kiekko pomppii siellä. Ja mä saan lopulta karvattuakin kiekkoa siellä. Ja pelattua sinne Stahlille takas Aikelille. Ja tossa oli hieno kuvio, josta ei kuitenkaan tullut maalia. Mut sitten kun mä en sitä maalia saanut, niin niinpä joku Nick Foligno iskee. Ja just siitä poikittais syötöstä. Mä koitin sitä katella, mutta silti se sitten sai yhden semmosen läpi. Ja tässäkin hyökkäyksessä mä nyt otin sitä syöttöpaikkaa pois, mutta se päättikin vetää. Elikkä se näki ihan täysin, mitä mä olin tekemässä tossa. Tässä Forsberg pääsi läpi ja näytti ekaksi, että se ei menisi sisään, mutta kyllä se sitten lopulta meni. Mun onnekseni. Ja näin siihen myös eka erä päättyy. Ja tää oli hyökkäyselämän osalta mulle sitten tämä erä, mutta aika fyysistä peliä taas 0-0 siellä, mutta tästä toinen erä käyntiin. Ja heti tästä hullut veivit, Kessler, Forsberg, mutta mikä ihme,
tuo torjunta oli. Siis kyllä, pienimuotoista momentumia havaittavissa siinä, ja sitten kun ei siitä pysty tekemään, niin yhtäkkiä vastustaja snaippas pelin 2-2. Epätoivoisia yrityksiä läpi, joista ensin. Ja sitten mä koitan pyöriä siellä kulmissa ja hakea sitä paikkaa. Kiekko pomppii sinne maali edustalle. Ja tossa mä vedin tolppaan. Tilanne jatku kuitenkin sen verta, että ohjauksella kuitenkin johtoon. Mutta pystyykö tää jätkä taas kuittaa sen nopeesti? Kun mä pääsen sinne taas puolustukseen ihan hyville sijoille. Ja saan kiekon siitä niin. Ja tässä oli jotain kummallisuutta taas havaittavissa. Paikkaa sinne maali eteen ja peli kohta puoli välissä siellä Lindros kulmassa. Pystyn karvaa kiekon viilerillä. Ja tää on sitä pelin kääntämistä. Sieltä tulee Ristolainen. Ja legendaarisimmasta päästä on tämä maali, kun ensimmäistä kertaa Hutin rankatuissa peleissä mä isken Junttilämärin alivoimalla. Tämä on kaunista. Dubnyk ei silloin ollut hajuukaan, että mitä oli tulos. Ja näin 4-2 peli. Tää oli kyllä tärkeetä, että tässä sai kahden maalin johon, koska arvatkaas mitä se heittää heti seuraavassa vaihdosta. Paikkoja kuitenkin tulee vielä seuraavan alivoimankin aikana molempiin päihin, kunnes maalin takana pomppii lopulta sille kainosmaali siitä niin ylivoimalla. Ei mahtanut mitään tossa. Peli jatkui kuitenkin nopeasti ja nyt oli sillä kyllä vaihetta. Tosta oli pakko ottaa jäähy. Purkuyrityksestä huolimatta mä en siinä onnistu tässä näin. Ja sieltä tulee Seabrook, siinä oli vähän ohjaustakin siinä edessä. Ja mä koitan huitoa sitä ja lopulta mä taistelen sitten pois sieltä. Elikkä tässä vaiheessa tuli vielä yksi jäähy lisää. 1-4-1 kun oli jäljellä, niin mä päätin ottaa taktisen homman ja ottaa sen aikalisän tässä. Mä olin käytännössä koko toisen loppupuolen pelannut alivoimalla tässä. Ja nyt, jos tästä maalijohossa pystyisi selviämään kolmanteen erää, niin se oli se mun tavoite. Ja kuten tässä nyt sitten tulee käymään, niin loppujen lopuksi, onnistuko se? Kyllä, tolppaa lähemmäs se ei päässyt. Vaan sen sijaan vielä lopussa, mä pääsin railillä läpi sieltä. Nyt tois paikka, kyllä! Wheeler, kahden maalin johto. Men tässä, kolmanteen erään. Mun taktiikka toi. Aika hullu. Ja näin ollen, vaikka tasaiselta näyttää statsit, niin kahden maalin johdossa kolmanteen. Ja nytkö sen äijän pitäisi sitten aloittaa se kiri. Heti siitä hyvä kilpisnaippi paikka, mutta se sortu sen sijaan jäähylemään. Tästä mä pääsen ensin Forsbergilla vetää sen kilpisnaipin. Ja sitten pyörittämään. Ekaksi lätyillä taakse Kuznetsoville. Sitten koittaa tunkea siihen maali eteen ja siinä oli jo aikamallinen PM lähellä. Vielä vaan timeri siitä. Mutta mä joudun taas alivoimalle tosta. Ja näin kuten siinä sitten yleensä käy, että vähän huolimatonta pelaamista tossa. Ja 5-3. Mitä tässä niinku pitäisi edes niinku tehdä? 5-3. Melkein täydet 2 minuuttia aika nopealta ahdin siipuuppaa. Mä ottaa sieltä kavennukseen. 5-4 peli, 8 minuuttia jäljellä. Wheeler ottaa elintärkeen katko ja pitkällä mailallaan riistää kiekon sieltä. Ja tempasee 6-4 läpiajosta. Tää alko olemaan jo pientä laista semmoista katkeemista vastustajan selkärangassa. Kun heti seuraavasta vaihtoehtoisen jälkeen Stone, arvaatteko mitä hän tekee? Kyllä, back and forehand, pum pum pum. Ja vastustaja päätti, että hälle riitti. Ja näin on eteneminen tapahtunut välieriin. 7-4 peli poikki. Jotenka, puolessa välissä niin sanotusti. Jätkä tuli vielä uudestaan sinne vastaan, koska koitti uudestaan, mutta eipä ihan lähtenyt. Supremex, Corson joku, mutta hänkään ei lähtenyt ensin, mutta yllättäen tuli niinku takas ja lähti sitten uudestaan peleille. Elikkä ihan jees Supremex siinä sitten päätti, että hän ei odottele enempää, vaan Corson Tsunami lähti peleille. Ja tästä näin, heti ensimmäinen aloitusvoitto, se oli positiivista. Ja nyt mä huomasin, että tässä on yllättävän paljon tilaa tässä alussa. Heti sieltä koitin JL:ää, McDavid keskellä, ja tää oli kyllä tosi hyvä eka vaihto. Vielä sieltä viivalämäriä.
16.09 se pääsee kuitenkin ekaa kertaa hyökkäykseen, mutta tässä alussa joko niin kuin mun ja sitten myöskin hänen puolustus toimi tässä, että tää oli aika kurinalainen peli, että tässä oli paljon parempia puolustajia. Niin kuin ihan silleen, että paikkoja ei tullut niin paljon. Tässä mä koitan huitoa, mutta siellä on joku välissä. Ja Karvauskin toimii ihan kiitettävällä tavalla sieltä Kesslerin kulmalla. Kun tulee pudotusta alaspäin. Ja paikkoja oli ihan jonkinlaisia siinä. Ihan tässäkin näin. Myöskin toiseen päähän, toinen oli pelottava paikka. Tässä menee vielä mailakin poikki siihen päälle. Mutta tossa jäi sille kiekko mukaan, mutta minähän pomppasin sieltä. Jihuu, se oli kyllä kannattavaa, koska legendaarisuus jatkuu. Toinen junttilämäri peräkkäisissä peleissä. Morgan Riley, se koitti purkaa sieltä, mutta Riley otti sen kiekon. Se oli kyllä syöttö, mutta Riley vaan otti sen kiekon haltuun sieltä ja tuli. Se tuli maskin takaa se laukaus, niin sen takia toi JL onnistui, kun se oli vaan sen maalivahti niin kuin nousemassa ylös tuolta. Niin kuin Fleury. Ihan tyhjää oli siellä. Ja tärkeä avausmaali. Vaikka hyökkäysalajassakin olin kyllä vienyt ja myöskin laukauksissa. Elikkä lähtökohtaisesti näyttää ainakin hyvältä salkuun, vaikka en saanut kuin JL. Se sai kuitenkin hyvän paikan tuohon heti toisen erään alkuun. Niederreiter oli vaarana pudottaa kiekoja paitsioon sieltä. Mut lopulta pyöritys jatkuu. Siihen asti kunnes Matt Duchene pamauttaa taas loistavalla one-timerilla 2-0 jo. Sitten tässä näytätte mun hyvästä puolustuksesta, kun siellä on Fowler-viivalla. Eikä se pääse, kun mä karvaan yllättävän aktiivisella puolustuspelillä itse asiassa kiekon pois. Jatkuen sillä, että se ei saa tosta sisään. Eikä sen viivapakki Fowler pystynyt pitää, jotenka Mike Hoffman läpiajosta 3-0 ja taas herra oli kone. Finaali edessä. Tää oli kyllä yllättävää, että yhtäkkiä kaksi rage quittia putkeen. Toi tuli kyllä tosi nopeasti suhteessa siihen, että missä vaiheessa se Hoffman veti sen kiekon sisään, niin heti oli koneet. Olikohan se ehkä joku disconnecti? Vei juu ja sairaan nopea vastaan siis tähän finaaliotteluun. Silloin Suomen Paidat ja Alex Teeni siellä. Joten tästä siis siihen finaaliin. Ja nyt mä olin latautunut tuohon siis jo ennen tota vähän silleen, että kerännyt voimia tässä. Kun itse asiassa toi alku mentiin sen tahtien mukaan, sillä oli paremmat paikat tuossa alussa. Jotenka tässä vaiheessa näytti, että pitää kyllä tehdä täyspäivätyö. Heti sieltä lätyillä karkuun. Kuznetsov. Ja tässäkin heti ekasta paikasta näkyy, että se oli kyllä valmis blokkaamaan. Se oli valmis puolustamaan noita paikkoja pois. Mutta silti mä jotenkin löysin reitin sieltä. Ja Forsberg forehand one-timerista. Ei edes 3 minuuttia pelattu. Tätä kuitenkin aloitusvoito heti tuosta Määtälä päättää lähteä veivailemaan. Ja päättää myöskin siitä, että haluaa, että mä tuun sieltä päälle. Okei, tulin päälle. Sen jälkeen kuitenkin Niederreiter vähän juksutti vettä korvasta sinne, mutta ei pystynyt läpi ajoista rankaisemaan. Tossa on ihan jees ollut 2-0 paikka heti. Poikittais syötöstä Staa lopulta läpi. Ei pystynyt pistämään Niemelle sieltä. Mut loppujen lopuksi se heitti kyllä vähän paha heittäytymisen tohon ja Forsberg pääsi kilpisnaippaan. Onkohan vähän JL:ää taas tulossa siellä Suomi-paidat. Tuttuu juttu. Wheeler, avaus Duchenelle laitaan ja sieltä Niederreiterille. Ja snaippailu jatkuu, Niemi ottaa siitä. Se kuitenkin huitoton suoraan mun lapaan, mutta Duchene ei saa selkeitä syöttöä haltuun sieltä. Ja tässäkin ekan erän loppuun Forsbergillä vähän semmoista ihan ok-laista paikkaa siinä. Ja se oli sitten siinä. Elikkä erittäin hyvältä näyttäen 2-0 ensimmäisen erän jälkeen, vaikka tasaiset oli statsit jälleen kerran. Se paljon syötely tai sitten syötteli hyvin nähtävästi tosta syöttöprosentista riippuen. Ja toisessa erässä siis. Ensin Riley vähän vispaa kiekkoa viivalla, mutta saa lopulta karvattuun kiekon. Tulee sieltä niin ihan päätyy saakka, mutta ei pystynyt vetää sisään siitä. Jatko tilanteesta kuitenkin aikealla, koska fiksut jätket jää sinne maalin kulmalle. Se ratkaisu tossa tilanteessa oli kyllä vähän kyseenalainen ja lopulta Kuznetsoville pomppii kiekko siitä niin. Ja kaiken veivailun jälkeen ei pysty viimeistelemään. Läpiajo tulee myös toiseen päähän, ei siitäkään tullut. Ja toiseen päähän jälleen tolvat kilahtelemassa siellä. Puolenvaihto Aikkelille oli hyvä tässä näin, mutta paikkaa semmoisessa kunnon paikkaa ei pystynyt siihen McDavid saamaan sen maali eteen. Tossa oli näytetty taas hyvästä puolustamisesta ja siitä, että lopulta mun jätkä pääsee tulee sieltä. Kilpisnaippui vähän ohi, Niederreiter jatkaa kulmaukseen, pystyy hyvällä tasapainolla pitää kiekon hallussa. Ja kiekonhallinta jatkuu ja tästä tuli lopulta todella pitkä hyökkäys mulle.
Ja kun se hyökkäys vaan jatkuu ja jatkuu, niin yhtäkkiä sekä selostaja huomasi sen, ja myöskin vähän tää jätkä alkaa turhautumaan kyllä. Pyörittely jatkuu siihen pisteeseen, kun Jordan Staali pamauttaa pelin jo 4-0. Pelin puoliväli ylitettyä, nyt näytti hyvältä. Ja nyt näytti niin hyvältä, että lopulta se tavoite kävi toteen. Ja 3 rage quittia putkeen tässä turnauksessa. Ja eliittikapin mestaruus. Kaiken kaikkea oli kyllä hienoa. 4-0 lähti. Ja siinä se seisoo. Tähän mä siis pystyin. Sillä, että ihan vaan jälkikommentaarina lähtee tätä videota tekemään, niin pysty keskittyä peliin. Ja lopulta se kultivoitu sitten siinä, että musta lopulta oli eliittikapin mestaruuteen. Playoffseissa. Ja tähän myöskin päättyy nämä NHL 16 playoff-videot. Hyvin. Tavoitteet saavutettuna. Mä oon ikään kuin nytten niinku pelastanut itseni. Noitten viimeisimpien videoiden jälkeen. Että oisko tästä vielä jotain semmoista. Kyllähän noi muutkin pelit niinku Divarissakin ja muuten, niin ne on kyllä hyvin mennyt, kun ei oo niitä nauhoittanut. Mutta mullahan niitä ei oo kyllä aikaa oikeastaan juuri yhtään pelata. Jotenka kannattaisi siltä osin vaan pikkuhiljaa hiljentyä tämän gameplayn suhteen, koska on aika vaikeeta tästä enää parantaa, koska se vaatisi sitä, että oikeasti pelaisi. Ja paljon. Joten tää tuntuu siltä, että oisko tää mun viimeinen suuri voitto. Se vähän haiskahtaa siltä. Mä olin hankkinut sen 2 millin tiimin. Ja oikeastaan tätä varten. Fiilis on semmonen, että kaikki on tehty. Jälleen kerran. Tässä mennään jo 2016 toukokuuta. Toukokuun loppua. NHL16 on semmoisessa tilanteessa mitä on. Tästä kuitenkin näitä bandwagereita jatkuu. Teambuildeja tulee vielä muutama. Mut mitäs sitten? Mitä NHL17? Onko siinä enää aikaa tehdä videoita? Jotenka tää Elite Cup voi jäädä sen osalta historiaan. Hyvin meni. Mut tää tältä erää. Ja näkemiin täältä playoffseista viimeistä kertaa. Koska se oli siinä ja... Lopas.